pois mun naama edestä! Mikä teit vaimaa vittu? Tää tekee teistä seksityrannosauruksia niin kuin minä! Antakaa nyt joku tolle holskisormellekin! Joo! Sinne! No niin, apinat! Haluatteko te elää ikuisesti? Mitäs, onks te päässyt jo perille? Joo, päädyttiin nyt leikkimään jotain sotaleikkiä tässä. Ai sun broidissa? Joo, on se tossa. Hei! Puhelimet pois sodassa. Se paljastaa sun sijainnin ja on vielä sun kuolemaksi. Okei. Oota hetki. Peppa, niin mä oikeastaan haluaisin puhua sunkaan vielä yhdestä asiasta. Petta. Halo? Okei. Noniin. Missäs mun hallarit on? Osu! Ei saa ampua! Tervetuloa perheeseen, kaveri. Ai! Ai! No niin, nyt munapäät keskittykää. Se on jäljellä viimeinen ihan helvetin vaarallinen tehtävä. Tää ruksi tässä hei, nyt keskity! Oikeesti. Joo. Tää ruksi merkkaa mökkiä, jota me muut lähdetään nyt puolustaa. Ja sun tehtävä on löytää sinne ja tuhota meidät kaikki. Häät on kyllä ensi viikolla, ettei vitteis ottaako enää yhtään enempää osumia. Pelkäät sä, että Reetta tulee toisia ajatuksia, kun näkee sun taistelun jäljellä. Enpä usko. No ei, varmaan. Kumpa tulisikin toisia ajatuksia. Niin. Mut kai te ootte jo päätöksenne tehnyt ja mun pitää vaan hyväksyä mun systeri olematon miesmaku.
Elias, oot sä ihan oikeesti valmis tähän? Mun täytyy saada tietää. Tervetuloa perheeseen. Tervetuloa perheeseen. Ei helvetti, se jatkaa lapan. Se on saatana eksynyt. Eikö se ollut tarkoituskin? On, mut hirveä vaiva tommosen munapään takia, kun tuossa sauna on ollut päällä pari tuntia sit. Kauan tässä menee vielä? Ei, takas sinne kakkuun nyt, saatana! Hei! Missä sä oot ollu? Oot sä nyt kiinni johonkin karhurautaa? Hei! Oot sä kunnossa? Pitäkää perheenne. Voisiko joku viedä vittuun täältä?